Okei, kiitoksia Yrjö ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Eli aiheena on nyt identifiointi- ja valvontatyökalut voimalaitoksille. Ja esittelen nyt vähän näitä menetelmiä, mitä tässä projektin aikana on kehitelty ja kokeiltu. Ja vaikka sovelluskohteena on voimalaitokset, niin kyllähän näitä menetelmiä varmasti muuallekin voisi käyttää. Eli tässä on esitelmä yhteenveto. Ensin esittelen tämmöistä identifiointityökalua, jonka tarkoituksena oli olla tukemassa tämmöistä anturin tai mittauslaadun valvontaa. Sitten esittelen tämmöistä informaatioteoreettista lähestymistapaa muuttujan valintaan, jota hyödynnettiin sitten kattilan hyötysuhteen määrittämisessä tai valvonnassa. Ja sen jälkeen esittelen lähestymistapaa tähän kattilan hyötysuhteen reaaliaikaiseen valvontaan. Eli pohja tämmöiselle työkalulle tulee nyt siitä, että voimalaitoksissa on paljon mittauksia, satoja, jopa tuhansia, jotka tuottaa jatkuvasti sitä mittaustietoa ja sitä käytetään sitten tuotannossa ja analysoinnissa ja raportoinnissa ja kuitenkin nämä mittaukset vikaantuvat helposti, niin tarkoituksena on sitten varmistaa, että se tieto on luotettavaa. Ja tämä identifiointityökalu on tämmöinen graafinen MATLAB-sovellus, mitä nyt sitten kehitettiin tässä. Ja se pohjautuu tämmöiseen mittausten väliseen analyyttiseen redundanttisuuteen. Eli siellä nyt voi olla tämmöisiä datapohjaisia, loogisia tai fysikaalisia vuorovaikutuksia muuttujien välillä, ja niitä on sitten hyödynnetty. Ja tässä työkalussa on sitten menetelmiä suhteellisten raja-arvojen määrittämiseen, epäyhtälöiden määrittämiseen ja sitten tämmöisten soft-sensorien määrittämiseen. Ensin mennään tuohon suhteellisten raja-arvojen määrittämiseen, niin sehän perustuu siihen, että siellä prosessissa on niitä lineaarisia vuorovaikutuksia ja niitä voi olla paljon, että tuossa nyt oikealla ylhäällä nähdään neljä prosessimuuttujaa, jotka ovat vahvasti keskenään korreloivia ja niillä mitataan ihan erilaisia asioita, että on lämpötilaa ja lapakulmaa ja tilavuusvirtaa. No, näiden muuttujien välille nyt sitten voidaan määrittää tämmöisiä lineaarisia regressiomalleja. Ja tuon suhteellisen suhdeluvun monitoroinnin ideana on, että se on siis se varsinainen mittaus, jota verrataan tämmöiseen mallin vasteeseen. Ja nyt sitten, kun me saadaan tämä suhdeluku, niin siitä voidaan tehdä jakauma, tämmöinen kumulatiivinen jakauma vaikka, ja sieltä voidaan sitten määrittää pisteitä raja-arvojen määrittämiseen, eli tuosta nyt vaikka nähdään, että 0% pisteistä on ollut 0,95 arvoa pienempiä, jolloin semmoinen arvo nyt olisi aika todennäköisesti poikkeusarvo. Ja sitten kehitettiin tämmöistä työkalua, eli siinä nyt sitten on yhteys sinne tietokantaan ja siinä ensinnäkin määritellään se aikajakso, miltä haetaan sitä dataa ja sitten määritellään, että kuinka isoa korrelaatiota haetaan, että vaikka 0,8 ja sen jälkeen käydään kaikki muuttujat tietokannasta läpi ja saadaan lista muuttujia tuohon vasemmalle ja niistä sitten valitaan joku muuttuja ja saadaan lista korreloivia muuttujia tuohon oikealle. Ja sieltä sitten voidaan tarkastella niitä muuttujia, että mitkä niistä toimisivat tuossa mallissa. Ja sitten kun on sopivat muuttujat valittu, niin identifioidaan se malli ja sieltä saadaan parametrit, jotka suoraan sitten menee sinne tietokantaan ja niitä voidaan sitten ruveta käyttämään jossakin muussa sovelluksessa, jota sitten käytetään vaikka online-monitoroinnissa. Ja siinä monitoroinnissa nyt sitten monitoroidaan suhdelukua varsinaisen mittaustuloksen ja mallin vasteen välillä ja se voidaan sitten skaalata vaikka -5 ja 5 väliin ja kun
muuttuja pysyy miinus 4 ja 4 välissä, niin silloin se on hyvä mittausarvo. Ja sitten kun se menee raja-arvon yli, niin sitten meillä on jotakin vikaa tai kummallista siinä mittaustuloksessa. Seuraavaksihan tässä työkalussa on sitten tuo epäyhtälöiden määritys, eli tämä perustuu niihin mittausten välillä vallitseviin loogisiin riippuvuussuhteisiin. Eli jos meillä nyt on vaikka tuo kaukolämpövesilinja ja siellä on näitä lämmönvaihtimia, niin voidaan olettaa, että niiden välillä vallitsee tietty järjestys. Nyt voidaan tehdä vaikka tuommoinen 4 lämpötilamittauksen epäyhtälö, jossa tuo T008 olisi se korkein lämpötila. Ja sitten jos se alkaakin yhtäkkiä tippumaan näiden muiden lämpötilojen alapuolelle, niin samalla sitten voidaan tarkastella tämmöistä epävarmuuslukemaa, joka sitten kohoaa täällä. Ja kaikki muut, jotka ovat sitten mukana siinä epäyhtälössä, niin saavat jonkunlaisen epävarmuuslukeman. Tuo nyt on tuommoinen vaan keinotekoinen virhe, mikä tuohon on tehty. Ja sitten se kolmas osio tässä oli nämä soft-sensorit, eli tässä nyt on tämmöisiä lineaarisia, neliöllisiä ja kuutiollisia riippuvuussuhteita. Eli voidaan tehdä tämmöisiä kahdenmuuttujan malleja, jotka perustuu näihin pumppujen ja puhaltimien affiniteettiyhtälöihin. Eli jos meillä nyt on vaikka puhalin, jota pyöritetään, niin se teho, mitä vaaditaan sen puhaltimen pyörittämiseen, on kuutiollisesti verrannollinen siihen kierroslukuun. Että kun kierroslukua puolitetaan, niin tuo vaadittu teho meneekin kahdeksasosaan. Että kun tunnetaan tämänkaltaisia riippuvuuksia, niin täältä sitten valitaan ne muuttujien väliset riippuvuudet, ja sitten meillä on se ominaiskäyrä siitä puhaltimesta tai pumpusta, joka syötetään tuonne. Ja käytännössä tämä työkalu nyt sitten sijoittaa nämä riippuvuussuhteet siihen hyötysuhdekäyrään. Ja sitten tämä malli sovitetaan dataan tämmöisellä optimointimenetelmällä, Nelder-Mead oli nyt käytössä, ja sitten saadaan se malli, jota voidaan sitten käyttää sen anturin tai mittausarvon laadun valvonnassa. Ja voidaan myös muodostaa yhden muuttujan mallia, jossa on sitten tuommoinen tunnettu riippuvuussuhde. Seuraava asia ei liity enää anturin validointiin, mutta identifiointiin kylläkin. Eli senkin paikka periaatteessa oli se tuossa identifiointityökalussa. Eli kuten mainittiin, niitä riippuvuussuhteita voi olla monenlaisia. Joskus ne ovat jopa kaoottisia tai sitten jollakin tuntemattomalla tavalla epälineaarisia, niin sitten semmoisia riippuvuussuhteita voidaan määrittää tilastollisesti. Ja tässä nyt on tämmöinen informaatioteoreettinen lähestymistapa muuttujien valintaan. Eli meillä on muuttuja Y, jota halutaan selittää muilla muuttujilla XI. Ja nyt muodostetaan tämmöinen D-indeksi. Ja kun tämä D-indeksi on mahdollisimman pieni, niin nämä valitut muuttujat XI selittävät sitä selitettävää muuttujaa mahdollisimman hyvin. Voi olla niin, että nämä valitut muuttujat yksittäin eivät selitä kovin hyvin sitä selitettävää muuttujaa, mutta isossa ryhmässä ne selittävätkin paljon paremmin. Ja tätä voidaan nyt sitten käyttää esimerkiksi kattilan hyötysuhdetta selittävien muuttujien valinnassa. Eli nyt käytiin sitten 144 muuttujaa läpi ja niistä tehtiin muuttujapareja. Niin tuossa nyt sitten on esitetty kaksi muuttujaa, joilla saatiin pienin D-indeksi. Eli siellä on tuo muuttuja numero 26 ja muuttuja numero 63 ja sitten hajontakuviot hyötysuhteen. Eli tuossa vasemmalla nähdään, että toinen muuttuja niin ei ole kovinkaan lineaarinen hyötysuhteen suhteen, mutta toinen sitten on hyvinkin lineaarinen. Ja nyt kun meillä on määritetty nämä muuttujat, jotka selittävät sitä hyötysuhdetta, niin voidaan sitten määrittää tämmöisen monimuuttuja lineaarisen regressiomallin perusteella tämmöinen hyötysuhdepinta. Eli nyt sitten kun meillä on muuttujat tietyssä tilassa, niin sitä vastaa sitten tietty hyötysuhde. Niin
tämä pinta nyt sitten kertoo sen aina, että kun olemme tuossa tilassa, niin silloin voimme saavuttaa tällaisen hyötysuhteen. Ja tuo määritettiin siis historiallisen datan pohjalta. Ja sitten se varsinainen kattilan monitorointi tapahtuu niin, että me verrataan sitä odotettua hyötysuhdetta tuohon toteutuneeseen hyötysuhteeseen. Ja tuo odotettu hyötysuhde on nyt sitten tuo hyötysuhdepinta, mikä tuossa äsken esitettiin. Ja sitä erotusta voidaan tarkastella vaikkapa jollakin tilastollisella prosessinohjauskartalla. Ja tuossa nyt on käytetty eksponentiaalisesti painotettua liukuvan keskiarvon karttaa. Eli silloin kun tuo arvo pysyy tuolla toimintarajojen sisäpuolella, niin ollaan tyytyväisiä. Mutta sitten kun mennäänkin sen ulkopuolelle, niin meillä tapahtuu sitten jotakin kummallista, mitä ei ole aiemmin tapahtunut. Niin nyt voidaan sitten katsastella, että mitä siinä tapahtuu, ja silloin käynnistyy tämmöinen diagnostiikka-analyysitoiminto. Eli nyt on sitten otettu viimeiset 24 tuntia, eli tuossa on se toteutunut hyötysuhde, sitten on tuo odotettu hyötysuhde, ja sitten haetaan vielä historiasta tapaus, jossa on päädytty samanlaiseen tilaan, eli ne valitut tilamuuttujat ovat samassa tilassa kuin tässä nykyhetkellä, niin siellä on sitten hyötysuhde semmoisesta tilanteesta. No nyt sitten nähdään, että tuo hyötysuhde on ollut matalempi kuin odotettu ja matalempi kuin historiassa, niin kiinnostaa tietää, että mistä se sitten johtuu. Niin nyt sitten määritetäänkin sieltä muuttujista muuttujat, jotka selittävät näitä tilamuuttujia, eli käytetään jälleen tätä D-indeksiä. Niin tuossa nyt on toinen noista tilamuuttujista, 63, ja tuossa on 5 muuttuja, jotka selittää sen käyttäytymistä parhaiten. Siinä on esitetty viimeiset 24 tuntia ja sitten historiajakso sieltä tietokannasta. Niin nyt sitten olisi hyvä, jos tämän pohjalta pystytään jotenkin selittämään tätä prosessin käyttäytymistä. Tässä nyt ainakin nähdään se, että tuota nykyjaksolla on ollut aika paljon vaihtelua näissä muuttujissa, ja tuolla historiajaksolla on ollut hyvin pientä tuo vaihtelu. Ja samaa nähdään kyllä tuota hyötysuhteistakin, että täällä on paljon vaihtelua viime jaksolla ja historiassa vähän. Ja nyt sitten, jos olisi vaikka prosessioperaattori tai tuotantoinsinööri, voisin yrittää keksiä syyn siihen, että mistä tämä johtuu. Voidaanko sitä prosessia ohjata niin, että päästään korkeampaan hyötysuhteeseen. Ja tätä työtä tehtiin tietenkin yhteistyössä Intmiasin ja Helen Salmisaaren kanssa, ja kuten Villen kanssa tuossa keskusteltiinkin, niin tämä projekti on ollut se hyvä semmoinen maaperä kaikenlaisten ideoiden kokeiluun ja testaukseen, ja huonoja ideoita on ammuttu surutta alas ja varsin nopeasti, ja hyvät on sitten päässeet jatkoon ja yrityksen käyttöön. Ja sitten jos menetelmistä olette kiinnostuneita, niin tuo informaatioteoreettinen muuttujan valinta on esitelty tuossa väitöskirjassa ja validoitu, ja sitten noin kaksi muuta paperia käsittelevät tuota identifiointityökalua sensorin validointiin. Että kiitoksia.